HSL-sovelluksen käyttöönotto ja kausilipun ostaminen. Avaa sovelluskauppa puhelimestasi ja etsi hakusanalla HSL. Hakutuloksissa HSL-sovelluksen tunnistat HSL:n sinisestä logosta. Lataa sovellus ja avaa se. Kun sovellus on kertaalleen ladattu, voit jatkossa avata sen suoraan puhelimestasi. Sovellusta ensi kertaa avatessasi vastaa muutamiin kysymyksiin. Sinulta kysytään lupaa liikkumistietojesi käytöstä, postinumerosi sekä lupa push-ilmoituksiin, jotka ilmestyvät puhelimesi näytölle tekstiviestien tapaisesti. Antamalla hyväksynnän helpotat sovelluksen käyttöä jatkossa, kun sovellus tunnistaa missä olet. Navigointi sovelluksessa tapahtuu alavalikon kautta. Kun haluat ostaa kausilipun, siirry sovelluksen Liput-kohtaan ja valitse Kausilippu. Kausilipun ostamiseen vaaditaan HSL-tunnus. Voit kirjautua olemassa olevilla tunnuksillasi tai luoda uuden tunnuksen, mikäli et ole luonut tunnusta aikaisemmin. Huomioithan, että et voi luoda uutta tunnusta, jos sinulla on jo tehty tunnus sähköpostillesi tai puhelinnumerollasi. Tässä tapauksessa voit kirjautua suoraan tai käyttää Unohtuiko salasana-linkkiä. Täytä yhteystietosi ja vahvista puhelinnumerosi puhelimeesi saapuvalla tekstiviestikoodilla. Puhelinnumero täytyy vahvistaa, jotta voit edetä lipun ostoon. Mikäli puhelinnumero on jo käytössä jollain toisella HSL-tunnuksella, kirjauduthan sillä tunnuksella sisään. Seuraavaksi tunnistaudu vahvasti. Tätä varten tarvitset verkkopankkitunnuksiasi tai mobiilivarmennetta. Tunnistautuminen täytyy tehdä omilla verkkopankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Jos tunnistaudut toisen tunnuksilla, tunnistautuessa ostat lipun hänen nimiinsä. Tällöin sinulle voidaan määrätä tarkastusmaksu toisen henkilön henkilökohtaisella kausilipulla matkustamisesta. Tunnistautuessa valitse ensin palvelutarjoaja, jonka kautta tunnistaudut. Verkkopankissa tunnistautuminen vaatii verkkopankkitunnukset ja mobiilivarmenne käyttöön otetun mobiilivarmenteen. Näistä saat lisätietoa omalta pankiltasi tai teleoperaattoriltasi. Tämän jälkeen voit jatkaa lipun ostoa. Valitse ensin asiakasryhmäsi. Mahdollinen lippualennus lasketaan sen perusteella. Valitse seuraavaksi matkustusalue. Tämä määrittää, missä alueella lippu on voimassa. Tarvittaessa reittiopas palvelee sopivan matkustusalueen määrittämisessä. Valitse myös lipun voimassaoloaika. Kertaostona tehtävä kausilippu on voimassa vain määritellyn ajan, kun taas jatkuvat tilaukset uusiutuvat automaattisesti edellisen tilausjakson päätyttyä. Maksa tilaus. Maksuvaihtoehtoja on useita, joista voit valita sinulle sopivimman. Jatkuvan tilauksen lipputyyppeihin tarvitaan maksukortti. Maksukortiksi käyvät sekä luottokortit että myös perinteiset debit-pankkikortit. Ensi kertaa maksaessa sinun täytyy tallentaa maksukorttisi tiedot lisää maksukorttinäppäintä painamalla. Syötä maksukortin numero sekä voimassaoloaika, jotka löytyvät kortin etupuolelta, sekä kortin takaa löytyvä CVC-turvakoodi. Hyväksy vielä maksu. Nyt lippusi on voimassa, joten voit nauttia matkustamisesta HSL:n kyydissä.